Ei ole varmaan Suzuki PV ikinä toiminut näin hyvin, mitä se toimii nyt. Okei, heti se vähän buuaa, mutta iso vaihe. Siis siellä on nyt 16 millin Dellorton kaasari, 70 pääsuutin. Käsittääkseni sen kaasarin se vakioneula ja sokka alimmassa lovessa. Ilmaruuvi, 1,5 pykälää auki, vapaavirtaus, vaahtomuovi, ilmansuodatin. Tarvike vakioputki, eli siis toisin sanoen siinä ei ole kuristusta ilmeisesti. Ja ei ole ikinä varmaan toiminut tämä mopo näin hyvin. Huomenna pitäisi lähteä PV-foorumin vauhtipäivälle testailemaan. Oho. Lähti tanko liikkeelle.